juhannus torstai ja tänään alkoi mullakin viikon mittainen kesäloma, niin tosiaan lähdin sitten, tarkoitus on tänään tehdä pitkä rullahiihtolenkki ja Seinäjoelta on lähtenyt ja nyt on perä Seinäjoella ja joku 33 on nyt ja tästä lähdetään kohti tonne niin Kurjenkylää kautta Kalakoskeen ja jostakin sieltä varmaan todennäköisesti kierrän Alavurelle, että ainakin jos se satku tälle päivälle pitäisi saada, että katsohan tuloako lisää, että ainakin vähän myötäinen tuuli ja kulku on hyvää, niin katsotaan, nauttahan nyt niin pitkään, kun kelitkin on niin hemmetin hyvät, että ei mitään. Saitahan seuraavalta etapilta. No niin, lenkki tehty ja tosiaan peräseinältä lähdin sinne kohti virtoja sinne, oliko se nyt Kalakoski, lähelle Kurjenkylää ja siitä käännyin sitten Seinäjärvelle ja Seinäjärveltä tosiaan niin onko Sulkavan kylä ja sitten Sulkavan kylästä siihen ruvettiin olemaan jo lähellä tai Alavudella sitten tuohon niin jokivarrelle ja siitä tuohon keskustaan kävi vanhemmilla vähän tankkaamassa lisää energiaa ja niin poispäin, että nestehukka vähän meinas tulla siinä, kun lähdin Peräseinäjoelta, oli tankki täynnä, niin sanotusti täytetty siinä kaupalla, niin tuli aika pitkä pätkä, kun siellä ei siellä periferiassa ollut oikein mitään paikkoja, minä täyttää nestettä, ja sitten tuli sellainen no, yllätys ja yllätys, kyllä mä tiesin, että siinä on, mutta mä ajattelin, että se on vähän sellaista selkeä, niin kuin parempaa pohjaa siinä, eli se sorapätkä, mitä tuli, kun se johonkin kuvassa näytti, että se olisi ollut niin kuin aika paljasta, siinä olisi ollut hyvä pohja mennä, mutta se oli ihan täynnä soraa, että siinä sai niin kuin ylämäkehen tyupata sen 10 kilometriä, että se vähän hidasti tosiaan, ja siinä tosiaan nesteet loppu, että miten tuossa Alavurella jokivarrella, niin siinä oli joku perhe pihalla, niin kävi siitä sitten kysymästä, saako vähän vettä, ja kiitoksia heille, he antoivat tosiaan vettä, niin sai sitten siitä, kun rupesi olemaan aika monen janoja, ja tosiaan sitten meni Alavurella vanhemmille, ja siellä tankkasin, ja sitten lähdin tulemaan tänne vielä niin kuin Alavurelta Mäyryhyn päin, mutta ei viittinyt ihan nyt tullahan tällä niin kuin maitojunalla kotia, mutta ei viittinyt tulla loppuun asti. Rupesi olemaan liikennettä aika paljon, kun siinäkin kohtaa, kun mä tulin sieltä Sulkavan kylästä ja hetken matkaa 6-6 tuonne Alavurelle päin, niin rupesi olemaan liikennettä ja poliisiakin siinä hyvä, ettei taka-ajohommis pillin päällä meni, niin mä niin tosiaan nyt paluu matkalla ja pienolla Seinäjoella ja sen verran piti, että tilasin etukäteen Voltista jo vähän safkaa, että toivottavasti piakkoin kotiovella odottamassa ja mimmosakin saa ranskalaisia. Onko mimmosa, tykkääkö sä ranskalaisista? Yes, juhannus alkakoon pikkuhiljaa. No niin, juhannus torstai. Ei kun juhannus perjantai, aina päivät sekaasi. Nyt on tosiaan juhannus ja lähdettiin vähän täällä mökillä pyöräilemään tällaista mukavaa. Tänään tarkoitus pitääkin vähän todella kevyt päivä ja vaan tällaista ulkoilua ja pyörittelyä. Että eilen tuli se tosiaan se rulla, pitkä rullahitolenkki, mitähän sinne tuli 112 ja vähän reipas päälle. Ja sinne väliinkin tuli vähän kovempaa, kun joutui sen yhden sorapätkän siellä työntämähän niin kuin ylämäkehen 10 kilometriä, että siinä vähän sykkeet nousi, mutta ei, hyvä vauhti oli eilen ja kyllä nyt huomannut heti, että kun on vähän kumminkin tullut näitä muutamia 100 kilometrin lenkkejä, niin koko ajan paremmin ja paremmin niin kuin kestävyyspohja on jo näilläkin kilometreillä niin on kehittynyt, että eilenkin kumminkin sellaista pariakymppiä oli suurin piirtein vauhtia aika hyvin pisti ja sykkeet ei ollut hirveän korkeat kuitenkaan, 130 oli keskisyke siinä ja niin, täällä nyt tosiaan ollaan Alavurella meidän mökillä ja nyt ollaan täällä vähän kiertämässä. Mennään tuonne Killinkoskelle päin ja jotain sitä lepposta ulkoilua ja tästä varmaan sauna rupeaa pian lämpeämään ja ruvetaan rillaamahan ja nautitaan. Ja tosiaan varmaan huomenna niin olisi tarkoitus, että tänään tosiaan kevyempi ja huomenna taas pitkä rullahitolenkki, että tulee tuollainen vähän niin kuin blokki sitten ja sitten juhannuksen jälkeen lähdetäänkin tuonne Kuopio kautta Kolille, niin siellä saa sitten varmaan vaellella ja reenata. Niin tässä tulee ihan nyt kun lomaviikko on alkanut, niin pääsee hyvin reenailemahan. Ja kelit ainakin tuntuu suosivan koko ajan, että nytkin on hyvä. Ei ainakaan vettä vielä tule, koska joku 23 lämmintä, niin nautitaan koko
rahan edestä. Ei muuta kuin kaikille hyvää Jussia. Jotakin pelleilyä piti keksiä näin juhannukseksi, niin tässä meidän mökin lähellä tuossa asfalttipätkällä löytyi tuolta Stravasta ihan sattumoose, että siinä on joku segmentti, eli tällainen pätkä, mitä on ajettu niin sanotusti kilpaa. Ja, mutta se on kyllä parin prosentin nousu ja pari kilometriä, että se on maantiellä niin kuin selvästi nopeampi ajaa. Mutta mä kokeilen tällä mitenkä pystyy sähköpyörällä vastaamaan noille maantiepyöräilijöille. Kokeilen ladata siihen niin paljon kuin pääset, niin katsotaan kuinka äijä käy.
Niin, juhannussaunat. Ja sitten pulikoima. Ja sitten sauna. Darude soi. Sandstorm. Syökö kamera? Tei mene huudun, pitää vähän pyyhkiä. Sitten. Tällaista täällä juhannus saunassa. Kunnon löylyt. No niin, juhannus lauantai ja tosiaan niin eilehen mentiin. Ajeltiin täältä Alavuren mökiltä Seinäjoelle. Oltiin siellä yötä ja tosiaan tänään taas aamusta tultiin uudestaan tänne Alavurelle. Ja mä tosiaan heitin sen, no 65 kilometriä tuli. Niin matkaa 3 tuntia 20 aika lähelle keskari oli tosiaan. Ja oli tosi hyvä tulla ja niin huomaa, että on tehnyt kutaa, kun on tehnyt pitkiä lenkkejä, että koko ajan tuo kestävyyspuoli huomaa, lihaksista rupeaa parantumaan. Nyt vähän tietysti yläseläs kyllä tuntuu, että kun tulee joku hieronta tosiaan. Joo, tultiin tosiaan mökille ja nyt mennään tänne äiti. Täällä on tänne metsäpalsta ja veljen tällainen mökki, minä on tänne louhos, niin täällä on mahtava kylmä vesi ja viilentävä, niin mennään sinne vähän uimaan. Ja tuolla on nyt sitten, kurkataanpa aika täältä kautta. No, nyt ollaan täällä uimapaikkojen ääressä. Täällä tosiaan. Mukava vilposta vettä täällä näin. Kokeillaanpas ensiksi tästä näin. Katsotaan näitä. Hupp! Ai että kun tää on kuta. Sitten uudella. Muuta kuin munta tupaa ja aita horkkia. Niin. Aateri mennä. Sitten mennä.